Hyvä. Vau, hyvä. Yes. Hyvin. Yes, hyvä. Riittää. Kiitos. Hyvin. Petja menee ottamaan. Hyvä. Hienoa. No sinne. Hyvä Petja. Petja vuoro. Super. Yes, super. Super. Hyvä Igori. Igori menee. Petja, tuu tänne. Hyvä Petja, nyt riittää. Igori menee odotta. Kiitos, menee odotta. Missä sun paikka? Hyvä Petja. Hyvä. Hienosti. Noin. Yes. Hyvä. Igori. Nyt pakoilaa. Wow, super! Yes, miten hienoa. Tuli tänne. Tuli tästä. Tästä näin. Yes, miten hienoa. Hyvä. Tuli tästä. Tästä. Siitä. Wow, miten hienoa. Hyvä. Okei. Okay. Yes, miten hienoa. Hyvä. Wow, miten hienoa. Super. Wow, super taitava. Hyvä. Yes, hyvä. Wow, miten taitava. Petja. Petja, nyt odottamaan. Petja odottamaan. Super. Super taitava. Petja odottaa. Super hienoa. Wow, miten taitava. Sulla jäi vielä sinne. Sitten Petja tänne. Petja yksi odottaa. Mene odottaa. Yksi odottaa. Petja tänne. Yes, hyvin. Ja yksi odottaa hienosti. Joo. Okei. Yes. Hyvä. Yksi meni. Yes. Hyvä. Ja sitten viimeinen. Hyvä. Petja odottaa. Istu tänne. Petja odottaa. Hyvä. Ja Petja odottaa. Ja istu tuli tänne. Istu tänne. Yes, mene vaan. Hyvä. Loistava. Hyvä. Yes. Hyvä. Mahtavaa. Tule. Okei. Yes. Hyvä. Hienosti. Okei. Hyvä. Yes. Hyvin. Vau, miten taitava. Ja Petja ottaa hienosti. Hyvä. Petja odottaa hienosti. Tule. Yes. Hyvä. Mahtavaa. Hienoa. Tosi hyvä. Okei. Yes. Hyvä. Ja nyt riittää. Hyvä. Missä reilut? Hyvä pojat. Hyvä pojat.